Moi. Tiesitkö sä, että pingviini ei tarkoita ainoastaan tätä tietynlaista lentokyvytöntä lintua? Yhdysvaltain sotilaslangissa sana pingviini tarkoittaa myös ilmavoimien jäsentä, joka ei lennä. Hekin ovat todella tärkeitä, koska lentokoneet tarvitsee myös paljon huoltoa. Tässä tapauksessa alkuperäinen merkitys ei ole hävinnyt, vaan se on vain saanut uuden merkityksen. Tässä videossa mä puhun erilaisista tavoista ja miten sanojen merkitykset voi muuttua, ja mä annan niistä esimerkkejä. Joskus sanojen merkitys voi muuttua täysin niin, että niiden vanha merkitys unohtuu kokonaan. Esimerkiksi suomen sana löyly tarkoitti alun perin sielua. Nykyään se tarkoittaa höyryä, joka nousee kiukaasta saunassa. Englannin sana silly tarkoitti alun perin onnekasta tai siunattua. Sanojen merkitys voi myös laajentua. Suomen sana varsa tarkoitti alun perin vain urosta. Nykyään se tarkoittaa kumpaa tahansa sukupuolta. Se on lainattu Suomeen muuten proto-indo-iranilaisesta kielestä. Kauan sitten sen puhujia asui meidän esi-isien naapurissa, tai meidän kielellisten esi-isien naapurissa. Sanojen merkitys voi supistua. Englannin sana queen tarkoitti alun perin yksinkertaisesti naista. Englannin sukulaiskielessä Ruotsissa kvinna tarkoittaa yhä vain naista. Englannissa on kyllä ilmauksia kuten queen bee ja drama queen. Tämän aseman voi saavuttaa myös ne naiset, jotka ei ole siniverisiä. Mä oon kuullut, että jälkimmäistä, eli drama queen, sanaa käytetään jopa joistain miehistä. Tässä on toinen esimerkki, missä sanan merkitys on kaventunut. Suomen sana emo on meidän kielen alkuperäinen tapa sanoa äiti. Sana äiti on vanha lainasana proto-germaanista. Nykyään emo tarkoittaa myös äitiä, mutta vain silloin, kun puhutaan eläimistä. Joskus me tietenkin käytetään sanaa emo ihmisistä myös, mutta silloin me vitsaillaan. Myös sanojen sävy voi muuttua. Yhdysvalloissa sana black on ollut ennen haukkumasana. Nykyään se on aika neutraali sana. Monet kantaa tätä nimitystä ylpeänä. Sitä käytetään esimerkiksi sloganissa Black Lives Matter. Se on tietysti vähän ongelmallinen sana muun muassa siksi, että joillain ihmisillä, joilla on afrikkalaisia sukujuuria, voi olla kuitenkin suht vaalea iho ja vaaleat hiukset. Joskus vuosi sitten mä kuuntelin erään amerikkalaisen poliitikon haastattelua. Hän käytti ilmaisua Our Black and Brown Communities. Sen jälkeen mä kysyin englanniksi mun vaimolta, joka on kotoisin Etiopiasta, että oletko sä musta vai ruskea? Niin hän sanoi, että no musta tietenkin. Mä sanoisin, että suomen kielessä musta ei ole ihan niin neutraali sana, ainakaan vielä. Mä käytän itse mieluummin sanaa tummaihoinen. Tosin yleensä mun mielestä on tietenkin parempi puhua joistain muista tärkeämmistä asioista kuin ihmisten ihonväri. Joskus sanat yhdistyy hauskasti. Suomeen on lainattu englannista sana eksä. Se tarkoittaa siis ex-kumppania, esimerkiksi ex-vaimoa. Mutta joku on saanut päähänsä yhdistää sanat nykyinen plus eksä. Ja nyt meidän kielessä on outo sana nyksä, joka tarkoittaa nykyistä vaimoa tai tyttöystävää tai kumppania. Toinen esimerkki yhdistelmästä tulee Pohjois-Amerikasta, Kanadasta tai Yhdysvalloista. Pohjois-Amerikassa Amerikan alkuperäisasukkaat ja suomalaiset on usein tulleet hyvin toimeen. Meidän kulttuureissa on joitain yhteisiä asioita, kuten yhteys luontoon ja sauna. Pohjois-Amerikkaan muuttaneet suomalaiset maahanmuuttajat on aika usein menneet myös naimisiin
asukkaiden kanssa ja he ovat saaneet lapsia yhdessä. Näitä lapsia ja heidän jälkeläisiään kutsutaan joskus nimellä Fintiaanit, eli Findians. Mä olen kuullut, että jotkut heistä eivät ymmärrettävästi pidä tästä nimityksestä. Jotkut heistä käyttävät sitä itse. Jos sä satut kuulumaan tähän ihmisryhmään tai tunnet heitä henkilökohtaisesti, niin kirjoita ihmeessä kommenttia. Yksi japanin kielen hauskimmista sanoista mun mielestä on tempa. Se tarkoittaa luonnollisia kiharoita, mutta se on lyhenne sanoista tennen paamu, eli kirjaimellisesti se tarkoittaa luonnollinen permanentti. Mä sanoisin, että se on vähän samanlainen asia, että jos me puhuttaisiin ihmisistä, joilla on luonnollisesti isot rinnat, niin me käytettäisiin sanaa luonnon silikonit. Anteeksi, vähän karkea esimerkki. Joskus lainasanat voi aiheuttaa muitakin mielenkiintoisia ketjureaktioita kielessä. Alun perin suomen verbi surra tarkoitti tappaa, mutta merkitys muuttui myöhemmin. Syy oli se, että jossain vaiheessa ruotsin kielestä lainattiin sana surku. Nykyään se sanotaan suru. Tosin me käytetään yhä aika usein adjektiivia surkea. Mutta niin, jossain vaiheessa tämä sana surku saastutti tämän surra-verbin ja tämän verbin merkitys muuttui. Kielitieteessä puhutaan sanasta kontaminaatio. Kun mä käytän näitä sanoja saastuttaa ja kontaminaatio, niin se kuulostaa ehkä siltä, että mä tuomitsen tämän, mutta kieli on luonnollinen rakennelma, joka muuttuu jatkuvasti. On täysin ymmärrettävää, että jos joku sana kuulostaa toiselta sanalta, niin ne alkaa vaikuttaa toisiinsa ja alkaa menemään sekaisin. On myös täysin luonnollista, että ihmiset alkaa leikkimään sanoilla, jotka kuulostaa samanlaisilta. Ja joskus vitsinä sanotut asiat muuttuu täysin vakaviksi normaaleiksi sanoiksi ajan myötä. Joskus nämä muutokset ei tunnu kivalta. Esimerkiksi mua ärsyttää hieman se, että miten sanaa literally käytetään usein englannin kielessä. Mutta ehkä muutaman vuoden päästä muutos tulee olemaan niin perusteellinen, että literally tarkoittaa vain really, eli todella. Ja ehkä mun tytär tulee häpeämään mua muutaman vuoden päästä, jos hän kuulee mun käyttävän sanaa literally. Ei, sä oot niin nolo, kun sä käytät sanaa literally tolleen. Kirjoittakaa ihmeessä kommenteissa, että minkälaisia muutoksia te olette havainneet eri kielissä. Mitkä on sun mielestä mielenkiintoisia, hauskoja ja ärsyttäviä kehityskulkuja niissä? Lainasanat usein mukautuu uuteen kieleen. Sitä voisi luulla, että female on muodostettu sanan male pohjalta, mutta tosiasiassa female tulee vanhan ranskan sanasta femelle, mutta koska ihmiset luuli, että näillä sanoilla male ja female oli jonkinlainen etymologinen yhteys, niin male alkoi vaikuttaa femalein ääntämykseen. Yksi mielenkiintoinen sana on suomen puhekielen biisi. Se tarkoittaa siis kappaletta tai laulua. Mä luulin itse ennen, että se liittyy jotenkin sanaan beat, mutta mä tarkistin asian Wiktionarysta ja siellä lukee, että biisi tulee englannin kielen sanasta peace, mutta hyperkorrektion takia P on muuttunut B-ksi. Hyperkorrektiota tapahtuu silloin, kun joku ääne on vaikea jonkun kielen puhujalle. Ja sitten ne tavallaan tunkee sitä liikaa sanoihin, joihin se ei tavallaan kuulu. Perinteisesti Suomessa ei ole B-äänettä, ja se on yhä vaikea joillekin suomalaisille.
nykyään pääosin ikäihmisille. Suomen kielessä ei ole perinteisesti ollut juurikaan pehmeitä konsonantteja, kuten G ja B. Edes D:tä ei käytetä kaikissa murteissa. Tässä on myös lainasana, joka on vähän mukautunut suomen kieleen. Suomessa ei ole perinteisesti ollut mitään please-sanaa. Me osoitetaan kohteliaisuutta muilla tavoin. Viime vuosina ihmiset on jonkin verran ruvennut käyttämään englannin please-sanaa suomen kielen seassa, mutta Suomessa se sanotaan yleensä vähän niin kuin please, I'm begging you. Eli sillä tavalla sana on sopeutunut suomen kieleen, koska suomalaiset ei ole tottunut käyttämään sanaa please jokaisen pyynnön yhteydessä. Englannin sana please on muuten myös lainasana ranskan kielestä. Jotkut luulee, että kaikki maailman sivistyssanat on peräisin englannista ja että Jeesus puhui englantia. Mutta useimmat englannin sanoista tulee romanisista kielistä, niin kuin sä todennäköisesti tiesit. Nyt mä ehkä mansplainaan. Niin, kieli ja sen sanat muuttuu, halusit tai et. Se pitää tietyllä tavalla myös hyväksyä, eikö niin? Olisi kiva kuulla, että mitä mieltä sä olet tästä asiasta. Minkälaisia mielenkiintoisia muutoksia sä olet huomannut sun äidinkielessä tai muissa kielissä. Eli kirjoita ihmeessä kommenttia. Mä luen niitä aina suurella mielenkiinnolla. Ja kiitos tämän videon katselusta ja toivottavasti nähdään taas. Moi moi!